tervetuloa taas tänne Sports Bar Casino Helsingille ja kohta seurataan ottelua IFK Ilves, mutta sitä ennen puhutaan hetki vähän liigan talousasioista. Vieraaksi saapunut Joni Vesalainen, tervetuloa. Kiitos paljon. No Joni, mikäs tällä hetkellä pitää miehen kiireisenä, varmaan monikin asia, mutta mikä nyt viimeiseksi? No tässä on nyt työstetty vähän uutta mallia tuohon faniyhteistyöhön ja saatu siihen sitten yksi yhteistyökumppani, joka rupeaa vähän noita fanien matkoja mahdollisesti avittamaan ja sitä kautta saadaan ehkä jopa lisää uusia faneja, uutta yleisöä ja toinen iso juttu on tuossa tulossa Pukki-klassikko yhteistyössä Pietarinkadun Oilersin kanssa tehdään tämmöinen tapahtuma 21. päivä ja siitä sitten rahat menee ja tuotto menee tuonne lastensairaalaan ja siinä on nyt päällimmäiset tällä hetkellä, mitä tässä ollaan tehty. No kun maailman uutisia seuraa tällä hetkellä, niin päällimmäisenä nousee aika usein talousasiat ja se, että ei me nyt paras mahdollinen tilanne, että on YT-neuvotteluita ja ylipäätään niin pörssikurssit on alhaalla ja konkursseja tulee ja niin poispäin. Niin miettii sun asemaa, niin ei varmaan ihan helpoin paikka tulla liigaankaan myyntijohtajaksi just tällä hetkellä. No ei varmasti ja tilannehan on vaikea, mutta sanotaan, että mä oon 96 aloittanut nämä urheilumarkkinointihommat ja vielä ei kertaakaan tullut semmoinen vaihe, että joku sanoi, että on hyvät ajat. Tämä on vähän semmoinen ala, että tässä tuntuu aina olevan tiukkaa ja nämä on niin kuin semmoisia kiikunkaa kuin hankintoja sitten yrityksille ja tavallaan se, että nyt toisaalta on hienoa, kun on liigassa ja on semmoinen tuote, millä on niin kuin tarjota konkreettista vastinetta ja olen kovasti tykännyt olla täällä. No niin kuin tiedetään, niin jääkiekolla on Suomessa erittäin vahva asema, niin onko se isku oikeastaan näkynyt jääkiekkoon vai luuleeko se, että tässä vaiheessa niin se isku ehkä näkyy kuitenkin noihin pienempiin lajeihin vai miten se näet tilanteen? No, toki varmasti isku näkyy kaikilla ja näkyy jääkiekossakin, mutta sanotaanko se, että kyllähän tässä niin kuin semmoinen niin kuin tilanne varmasti on, että niin sanotusti tuloerot saattaa kasvaa ja se, että mennään koko ajan niin kuin tylympää ja faktampaa suuntaan. Ja jääkiekon hyvä tilanne on siinä, että meillä on konkreettiset näytöt, TV-ajat, on isot nettinäkyvyydet ja yleisömäärät ja se konkreettia TV-puoli on, niin kuin kasvaa koko ajan, niin me pystytään hyvin niin kuin tarjoamaan yrityksille se selkeä vastine. Semmoiset lajit, joilla on mennään enemmän tänne tunnepuoleen ja paikallisuuteen ja sen tyylisissä asioissa, niin varmasti sitten tietyllä lailla mennään niin kuin vaikeaksi ja on niin kuin, varmasti tämmöinen niin kuin yksi pudotuspeli on käynnissä koko ajan. Ja varmaan niin kuin tällä hetkellä kesälajit kerää rahaa ehkä aktiivisimmin, niin varmasti on kova työ heillä. No tuosta liigan nimestä on puhuttu paljon ja kerroitkin tuossa, niin kun tähän hypättiin, että osittain oli jopa ehkä virhe mennä ilmaiseen se etukäteen, että aiot myydä sen liigan nimen. No joo, se oli tietyllä lailla, niin kuin sanoin tuossa pöydässä, että se oli tämmöinen sihvosmainen heitto, että se oli semmoinen provo, että tietyllä lailla ollut mulla tyylinen aikaisemmissa hommissa ampua niin kuin yli ja lähteä niin kuin sitä kautta saamaan joku asia lävite. Ja mä halusin sillä viestittää sen, että myyntimies on tullut taloon ja se, että oliko sitten liigan nimi millä lailla myynnissä, niin sehän lähti kovastikin etenemään. Ja tässä samalla sitten tuli tämä meidän brändiuudistus ja logot muuttui ja kaikki ja sitten tuli tuolta semmoinen viesti, että nyt jäädytetään tätä tilannetta ja myydään kaikkea muuta. Ja kyllä mulla niin kuin se suurin sanoma oli se, että nyt tuli myyntimies taloa ja tavaroita on myynnissä, koska on tavallaan olenkin ensimmäinen henkilö liigassa, jonka nimessä on liitetty nimi myynti ja halusin sitä saada tietoisuutta ja karistaa niin sanotusti vanhat lajit ja vanhat asiat harteilta pois. No niin kuin tiedät, niin yksi joukkue hyppää liigasta pois, niin joskus kuulee niitäkin villejä skenaarioita, että ensi kaudeksi olisi mahdollisesti jopa 16 joukkueen liiga suunnitteilla, mutta se taitaa olla ehkä enemmän huhupuhetta, mutta miten näet, onko se edes realistinen tie? No kyllä se niin kuin tänä päivänä tuntuu niin kuin vaikealta, että olisi 16 joukkuetta jonain päivänä liigassa, että ihan näin niin kuin taloudellisista näköseikoista ja se, että itsekin tulin tuosta jalkapallosta jääkiekkoa ja seurasin sivusta ja puhuttiin paljon Ruotsin Allsvenskanista ja että kuinka suosittu siellä on nämä pudotuspelit ja joukkueet vaihtuu ja aika nopeasti sitten selkisi ja viisaammat tuli kertomaan, että Suomessa se ei ole niin kuin mahdollista, koska
kuilu ykkösen tai mestiksen ja liigan välillä on niin huomattavasti suurempi. Ruotsissa se ei ole niin dramaattinen, koska siellä liigojen tai seurojen budjetit pysyy likimain samoissa, vaikka pelaa sitten sarjaa alempana. Että kyllähän niin kuin tänä päivänä, kun seuraa, mikä on niin kuin liigan ja mestiksen esimerkiksi pelaajien keskipalkka ja niin kuin missä budjeteissa siellä mennään, niin kyllä se kovalta tuntuu, että jos mietitään, että yhtäkkiä tämän mestisjoukkueen pitäisi kasvattaa budjettia, sanotaan tuommoinen 2–4 miljoonaa, niin se tuntuu aika isolta rahalta tänä päivänä. No, jos tuosta Jokereista vielä yksi kysymys, niin onko siinä yhtään sellaista vaaraa, että Jokerit veisi mukana jotain hyviä sponsoreita sinne KHL:ään kohti ollaan menossa, niin onko sellaista huolta ollenkaan? No tietenkin aina kaikessa on huolta, mutta mä näen sen sitten taas toisaalta niin kuin, silleen niin kuin mahdollisuutena, että tavallaan Jokerit varmasti kerää uudet kumppaninsa, uudet sponsorit, koska markkina on täysin eri ja varmasti summatkin pyörii sitten ihan eri mallilla, että jos sanotaan, että Liigassa niin keskipalkka on joku 82 000, kun se oli viime vuonna, ja puhutaan KHL:stä 235 000 on keskipalkka, niin tietyllä lailla myöskin näiden sponsoreiden ja uusien kumppaneiden pitää olla sitten huomattavasti suurempia, että päästään niin kuin sinne. Ja se, että sitten taas Suomessa niin ei varmasti ihan hirveästi ole semmoisia yrityksiä, jotka tällä hetkellä on liigassa, jotka sitten pystyisi Jokereiden mukana kasvattaa tai jäämään meiltä pois. Että päinvastoin voi olla sitten myöskin semmoisia, että jotkut tietyllä lailla haluaa olla sitten Suomen markkinoilla ja ne on niin kuin liigassa mukana. Ja se, että onko KHL heille sitten oikea markkina, niin mä näen sen silleen niin kuin mahdollisuutena enemmänkin. Ja muutenkin tuo Jokereiden siirtyminen KHL, niin se on iso mahdollisuus suomalaiselle jääkiekolle. Se tuo uudet pelit ja uudet yleisömäärät ja virrat tohon niin kuin lajin pariin. Että se on niin kuin koko asialle voi olla iso mahdollisuus myöskin meille. No viimeinen kysymys oikeastaan just noista yleisömääristä, että ilmeisesti siinä on ollut pientä hiuksen jonoa pudotusta ainakin, niin miten näet tilanteen kehittymisen? Onko kuitenkin tilanne suurin piirtein viime vuosien tasolla? No ollaan me satoja katsojia per peli tällä hetkellä jäljessä, mutta se on niin kuin itse aloitit tuossa alussa, että tilanne on vaikea ja ihmisellä on töiden kanssa ongelmia, niin se varmasti heijastuu siihen. Ja se, että tämä on niin sanotusti kaikkien ongelma, että varmasti niin kuin Suomessa ei kellään ole tällä hetkellä noussut yleisömäärät millään lajilla, onko Euroopassa missään lajissa, onko jo kuulin jostain, että Sveitsin liigassa on niin kuin yleisömäärät noussut kiekossa sitten, mutta tämä on tosi vaikea tilanne ja koko ajan tehdään töitä sen kanssa, että yleisömäärät kasvaa ja peli kiinnostavuus lisääntyy. Ja niin kuin viime viikkoina nyt on hienoa, että tuolta on noussut tämmöisiä boostisia, jotka tekee hattutemppuja ja tämän tyylistä kavereita me tarvitaan tähän liikaa, jotta yleisö kiinnostuu. Selvä. Kiitos Joni. Kohta aletaan seuraamaan IFK Ilves-ottelua. Pysy kanavalla.